Niin, Samuli Koivuniemi, MM-kisat edessä, sun kohdalla ensimmäiset aikuisten pelit. Millä mietteen oot lähdössä reissuun? No, totta kai kunnia-asia lähteä edustaa Suomi, että pikkusena yllätyksenä tai aika isonakin yllätyksenä tuli kutsu, että mukava lähteä, katsotaan mitä tulee vasta. Aivan. Onko pelipaikkaa yhtään mietitty tiedossa? Oletko keskustellut miten Parviaisen kanssa asiasta? Sen verran on tiedossa, että varmaan hyökkäyspään roolia siellä tulee olla, että kerkimies tai keskikenttä, katsotaan vähän tilanteen mukaan. Kyllä, kyllä. No, ensin menette käymään Porvoossa pienellä leirillä ja sitten siitä liikkeelle Pietarin kautta, Moskovan kautta Irkutskiin ja sunnuntaina vastassa Ruotsi. Millä miette? No, nöyrillä asenteella lähdetään, että totta kai Ruotsi on hirveä ennakkosuosikki, mutta isompi on aina mukava kiusata, että kyllä, kyllä. Lähdetään puolustamaan tiukasti ja yritetään iskeä vastaan muutama, että joo. Toivotaan, että pärjää. Olsilaisia muitakin on päässyt maajoukkueeseen, meidän nuoriso-osastoa. Olisiko sulla joku pieni tervene heille? Ei, paljon onnea kaikille, että jokainen on varmasti paikkansa ansainnut, että kovan työnteon kautta niin heillä voi nostaa isompikin ympyrin. Otetaan loppuun vielä kiinni tuosta torniopelistä, joka tuossa äsken oli takana. Kohtuullisen selvät numerot teille, mutta mitä siinä tapahtui toisen jakson loppupuolella, vähän hyyty peli? Hölmöltiin itse koko, tai se, että siitä tuli noin tiukka, meneteltiin palloja omassa päässä ja pikkusen ehkä jopa hyvä olon tuli jossakin vaiheessa. Aivan, siihen ei ole MM-kisassa varaa. Ei todellakaan, eikä meillä ole näissä muutenkaan. Kyllä, kiitos ja tsemppiä kauteen. Kiitoksia.